tänään me tehdään tän YouTube-kanavan ensimmäinen yhteisvideo. Tai siis yhteisvideo kanava. Ja mun yksin oleva video on Teukko. Kuvaajana on siis Pyry. Mutta joo. Tänään mä kerron miten tehdään bäkkäri. Mä en ite oppinut tälleen, mutta jotkut ehkä voi oppia. Ensimmäinen vaihe on, että kaadut vaan selälteen. Näytä uudestaan. Joo, siitä voit tehdä vaikka 10 kertaa. Tai enemmän. Niin, 10 kertaa tai enemmän. Tarketa. Seuraavaksi voit vaikka ottaa pienet, isommat vauhdit ja sitten vetää selälteen. Sitten sä voit lähteä jo vetää ympäri, mutta sä voit hiljaiset vauhdista jo ottaa silleen, että sä otat käsin vastaan. Tolleen. Sitten teet sitä 10 kertaa tai enemmän. Sitten vedät niinku vaan. Sitten alat tekee jo mansikkaa. Voit vetää vaikka polvilta tolleen. Sitten sä voit vetää jo jaloiteen silleen. Tai yrittää ainakin. Tolleen. Sitten sä voit alkaa niinku vetää triplaa ja sellaista. Mä voin näyttää vaikka jossain toisella videolla. Kun mä vedän vaikka triplat tai kuvia. Niin. Mut sit sä voit aloittaa jo vetää bäkkäriä. Kyllä, kun sä oot noin jo vetänyt jo aika monta kertaa. Sä voit vetää jo tälleen leijana tolleen. Sit polviltaan vaikka. Sit sä voit vaikka, teet sitä vaikka 20 kertaa. Sit voit vaikka leijäpäkin jaloilta yrittää. Ja sit otat vaan jonkun kerran siihen vaikka tällaisen. Tai tällaisen. Joo. Mut kiitos kun katsoitte tämän yhteiskanavan ensimmäisen videon. Ja mitä mulla oli muuta? Minä tulee seuraava Mä video. en ite oppinut kyllä tätä tälleen, mutta mä opin sen silleen eri tavalla. Sovitaan, että jos tulee 5 tykkäystä. Niin me tehdään vaikka fidget spinner. Tai seuraavat ramppeja. 2 tykkäystä, niin sit tehdään fidget spinner video. Mut näitä ramppavideoita, pelivideoita voi tulla aika. Elikkä 2 tykkäystä. Tänään ehkä tulee My Day. Mutta joo. Kiitos kun katsoitte. Heittäkää se liikenappula. Se on moro! Moikka!